No morjesta täältä Oulusta. Mä olen Toivosen Olli ja olen saapunut tänne pohjoiseen vaimon kanssa viettämään joulua appivanhempien luokse. En tiedä susta, mutta itse mä ainakin nautin suuresti siitä, jos mä saan olla kertomassa ihmisille jotain meheviä juttuja, jotain suuria uutisia. On se sitten, että mulla on sattunut jotain tosi noloa ja mä saan kertoa sen seikkaperäisesti niin, että lopussa ihmiset saa nauraa suuresti. Tai on se sitten joku iso uutinen maailmalta, minkä mä oon justiinsa lukenut ja mä saan jakaa se ja ihmiset niin kuin hämmästyy, että oho, aikamoisia asioita tapahtuu. Tai sitten viime vuonna junassa Helsingistä Lahteen, korvakuulokkeet korvilla, kuuntelen radiota, pelikanssin ratkaiseva välierä. Sitten nousta siellä junassa yhtäkkiä tuulettamaan. Jes, pelikans pääsi finaaliin. Ja nähdä se reaktio. Junassa ihmiset rupeaa taputtamaan ja juhlimaan. Ja mä sain olla se, joka sai kertoa tämän upean uutisen niille. Jouluna me juhlitaan suurinta uutista, suurinta ilosanomaa. Jeesus on syntynyt maailmaan. Hän on tullut tänne sua. Hän on tullut tänne mua. Meidän kaikkia läheisiä varten. Mitä isompaa uutista me ei voida enää saada. Mutta jos mä huomaan, että mun huulet pysyy kiinni, niin mitä se kertoo silloin, kuinka tärkeä tämä uutinen silloin oikeasti meille onkaan? Onko se uutinen meille yhtä tärkeä kuin mitä se Paavalille oli, kun Paavali sanoi, hänelle elämä on Kristus, hänelle kuolema on voitto. Mä joudun ainakin myöntämään, mä joudun olemaan tosi aralla mielellä tämän asian kanssa. Mä joudun sanomaan, että aivan liian usein mun huulet pysyy kiinni. Aivan liian usein sieltä tulee kaikkea muuta ulos kuin mitä sieltä pitäisi. Mutta just sen takia joulun juhla on niin suuri, koska Jeesus tuli maailmaan, koska syntiset tarvi parantajaa, koska sinä ja minä, me tarvitaan parantajaa. Ja vaikka tänä jouluna sun kieli olisi taas kankea, niin sä saat rohkeasti nostaa katseen pois itsestäsi kohti Jeesusta. Hän tuli maailmaan, jotta me saatais elää, jotta me saatais anteeksi. Herra on syntynyt maailmaan. Hän täyttäköön meidän sydämemme ja ajatuksemme ilolla ja rauhalla tänä jouluna.